Sinäkö siellä Kävelsit sä se kiitosormuksen, joka nosti kulmalla? En mä nyt varsinaisesti. Älä sinne selittele, sä oot jäänyt kiinni jo! Mun työ... Saakeli! Lasse on syytä. Niin on! Minä siellä saunalla tein Hirveitä! kyllä. Tanja, kivärillä. Kyllä. Jaksat sä? Mitä likka? Kenen luvalla sä sinne saunaan menit? Epäilemättä. Mulla on velkoja. Hieno homma. Aivan kuten haluatte, ylhäisyys. Kuule, oppa onnellinen, ettei palannut koko sauna. Tai talo. Taikari. Joo, siis Mutta sinä annoit meidän syyttää väärään. sinä laitella ostat sitten uuden kiukaan taloyhtiön. Mitä? Kyllä, tietysti, totta kai. En ikinä. Lasse, pyydän anteeksi, että me tuolla tavalla aiheettomasti syytettiin sua. Vieläkö sä suostut tekemään töitä meidän firmassa? Joo. Ettes yhtään häpeä. Motivaatio-ongelmia. Kyllä. No se on hyvä. Saatkin sitten heti huomenna vaihtaa, jos sopii. Asia se on, pomo. Kuulit sä? Meidän luokalla on julkkis! Ei sun olisi tarvinnut valehdella Sepolle mun puolella. Kyllä on. Seppo moisen asian takia kauaa kantaa kaunaa vanhalle kipirvaterapeutille. Mutta olisi voinut mennä vaikka HIV. Onhan se nyt kauheeta, Ja mene sinä aikaskuluksi vaikka hinkkaamaan noita lehtihyllyjä. että sinä otat Meni jo. niskoilles. Mä maksan luonnollisesti sen kiukun. Et missään nimessä. Lasse hoita. Hiljaa! Lasse. Maksas luotossa. Jos mä tästä lähdenkin jatkamaan koko rahalla. Hei, tarvit sä kyydin? Tai siis mihin sä oot menossa? Kotiin. Onko mulla joku semmonen? Haluut sä turpaas? Pelkäät sä mua? Mulla on kiire. Tanja, jäisit nyt ihan hetkeksi vaan. Haluaisin antaa sulle turpaa. Jos sä lupaat pitää hermoskurissa. Älä nyt turhaa stressaa. Kaikesta ne ihmiset jaksaakin tehdä. Miksi? Paska.